Bojan Šarević siinä vartioi. O'Mara. Ja korkealta siinä on Bojan Šarević syöttää Marvin Singleton juniorille ja tämä kyllä nätisti harhauttaa siinä kaksi. Syöttää Singletonille. Siellä Greg Mangano ja Mangano pyörähtää alasesta ohitse ja nostaa pallon sisään. Heittokello on pois päältä ja pelikello näyttää nyt sitten hyökkäysajan. 10 sekuntia. Siinä kuitenkin pääsee sitten Niskanen väliin ja Okko Järvi päättää toiseen päähän ja siellä Lapovic sitten sen verran aikailee tuolla päässä, että ei tule sitten enää. Karhubasketin levypallon jälkeen mennään toiseen päähän. Kaunis no-look syöttö Bojan Šarševićiltä. Jonathan Hudson näyttää seuraavan kuvion siellä, pyytää sinä Omaralta screeniä. Bojan Šarević pääsee kuin pääseekin tuossa katkoon ja käy päättämässä sitten kotiyleisön riemuksi. Alanen. Se oli hyvä peli, mutta Alasen käy sitten blokkaamassa Greg Mangano loppujen lopuksi. Ja loppujen lopuksi sitten vähän sellaista jämerän näköistä pallon liikuttelua kadubasketilta, mutta se päättyy Greg Manganon 3 pisteen heittosuoritukseen. Yksin ja tuo on kyllä yleensä vastustajajoukkojen kannalta tuhoisaa, kun Lapovic sinne yksin unohdetaan. Antti Niskanen sitten hassuttelee siellä. Yksi hyökkäys 10 sekuntia jäljellä. Bojan Šarević ottaa oman kolmosen ja naulaa tuo kolmosen ja PC Nokia päättää, että tässä ei kerkeä. Eikä siinä kyllä oikein paljon mitä olisi ehtinyt tekemäänkään. Ja pallo hän otti siinä rautaa, joten 14 sekuntiin asettui heittokello tuossa kohtaa. Rousseau. Ja siellä erinomaisesti siilaa sitten Taylor Jones korin alla. Sean O'Mara. Alasen kolmonen. Takarauta Bojan Šarević levypallossa ja sitten Šarević syöttää tuollaisen aika nätin syötön ja Rousseau tällä sitten yleisön riemuksi donkin sisään. 59-44. Sulonen pääsee sieltä hienosti screenien takaa, tulee mies ja 1,5 minuuttia, 3/4 jäljellä, Rousseau vastaan Alanen. Taylor Jones tekee siinä erinomaisen screenin ja rullaa siitä voimalla korille. Rousseau syöttää ja Jones päättää donkilla tuon. Todella hienosti pyöri siinä kadubasketin pallo Innamalta Singleton juniorille ja sitten samassa Greg Mangan oli unohtunut sinne korin alle yksi ja helppo työ tällätä pallo koriin. Rousseau. Singleton, Antti Niskanen, kolmonen sisään. Bojanin vastaus oli erinomainen syöttö Taylor Jonesille ja Jones sitten nostaa pallon ja tilanteessa 90-70 Ville Tuominen käyttää sitten joukkueen toisen aikalisän toiselle puoliajalle. Karhubasket nyt ei varmaan mitään aivan hirvittävän nopeita hyökkäyksiä enää tässä vaiheessa tee ja näin juuri Joona Hakamaalle pelataan heittopaikkaa. Hakamaa kuitenkin fiksuna pelimiehenä syöttää vielä Taylor Jonesille, joka hyvin rullaa korille. Jonesia rikkoo. Taylor Jones menettää palloon. Ja Juan Davis Jr. yrittää sitten vielä kans, mutta nyt sitten Joona Hakamaa pompottelee tämän ottelun loppuun. 98-75 on tämän ottelun lopputulos. Karhubasket
jatkaa nyt sitten tästä eteenpäin kahden ottelun voittoputkessa. BC Nokian tappioputken koko on 3 ottelua.